sinänsä mitään ihmeellistä, mutta tästä joukosta erottuminen ei ole mikään yksinkertainen juttu. Hiirulainen vaikuttaa hiljaisen varmalta. No se ei tosin pidä ollenkaan paikkansa. Ai, aha, niin ei ole. Äänekäs ja epävarma, tarkoittaako se sitä? Olen todella huono ottamaan vastaan kritiikkiä. Jorma Uotisen tuijottaessa hypnoottisesti askeliasi aurasi kuivuu kasaan nopeammin kuin blondin värjätty tukka. Hei, mikä tää paikka on? Tanssisali. Se oli semmonen tanssisali. Onko ihme, että minä vain treenaan ja treenaan millin tarkasti ja armottomasti? Mitä? Hiirulainen!